siis mullahan kävi itsellä vähän tulee samalla tavalla, että mä tein niin, että mä katsoin vaan siihen, että vähän niinku sillä, hei odota hetki, minne koputtaa joku. Mä laitan sut pitoon. Halo? Heikki Perälä Pirkanmaan ulosottovirastosta. Minä Elisabeth Saarikoski olen yrittänyt tavoittaa teitä. Lukuisista yhteydenottopyynnöistä huolimatta ette ole ottaneet minuun yhteyttä. No nyt ei kerkeä oikein puhua, hei! Oi perse, siellä se paskaperse kuule mulle soitteli. Mä vastasin sille vahingossa. Minna, minä olen vieläkin täällä. No voi helvetti! Niin, voi vittu. Taas se ulosottomies soitteli mulle, että ei vittu oikeesti tollaset pitäis niinku kiertää lailla tommoset paskaperseet, jotka häiritsee viattomien ihmisten elämää. Jos kerran on ottanut jotain saakeli pikavippejä, niin onko se nyt niin hirveä, että pitää sitten soitella niinku aamusta iltaa? Voi että hankkis sekin homma jonkun elämään. Edelleen täällä. En minä ole homoseksuaali.